Joo. No niin, mä lupailin vähän, että olisi jotain muuta videoa kuin pelkkää ruoanlaittoa ja muuta. Niin tehdään tänään vähän tämmöstä Ranskan Porschen huoltohommaa. Ranskan Porsche rupesi vähän yskiin. Kävi sillä lailla ryntäämällä tyhjäkäyntiä se mitä kävi ja sitten se ei kohta enää käynyt tyhjäkäyntiä. Pitkäkoodit heitteli vähän lambdaa ja sytytyspuoleen ja muuta. Niin katsotaan vähän mitä toi on syönyt. Tai mä oon tosiaan jo vähän purkanut noita hommia ja se oli hauskaa. Siellä oli tosiaan 4 tulpasta, niin 2 oli ihan käsihöllässä. Ihan käsi lähti auki ja tulpat oli kyllä sen näköiset, että ne oli ihan paskaa. Niin nyt on uudet tulpat ja puolat ja semmoista. Vaihdellaan semmoset tuossa ja rupatellaan muuten, ihmetellään maailman meno. Mulla on tämmönen, valokin, niin näkee sitten vähän. Mä koitan olla teitä häikäisemättä. Mutta ei. Toi piuhaan tosta tieltä pois otetaan. Niin täällä on tämmönen ranskalaisen pösön järjettömän tehokas. Ehkä tommonen 400 heppaa. Nyt tosin kun siellä vähän tulpat vuoteli, niin ei varmaan ollut sitä 400 heppaa, mutta niin tuolla on jo tommosessa perkeleen poterossa. Koitetaan vähän saada tuolta noita pohjia putsattua ja semmoista. Se on jumalat meinaa kun tämmönen Ranskan ihme. Otetaan vähän toistastaan vauhtia, niin se liimaa asfalttiin meinaa pikkusen tiheeseen sitten. Ei mitään, mä koitan saada teidät tohon sillain jotenkuten järkevästi, niin näette vähän täältä sivupuolelta vähän meininkejä. Mä koitan tuossa selostella sitten vähän samalla kun No mikä tässä? No niin. Niin koitan tuossa samalla vähän selostella, että mitä puuhaillaan, niin pysytte ehkä vähän kartalla. Mä koitan tuossa näytellä myös sit samalla vähän, että mikä meininki. Täällä on, älkää välittäkö tallin siisteydestä, se ei ole tässä nyt se pääasia. Pikkusen kun saatais Noin. Nythän se varmaan voisi olla jees. Ei mitään. Sitten lähdetään liikenteeseen. Tosiaan vanhat puolat. En tiedä miten näkyy. Aika karsessa kuosissa. Nämä on tämmöiset niinku turvonneet pullat. Ei oo mikään kauhean fiinin näköiset. Ja tietysti yhtä kaikki niinku ruoanlaitto ja leipominen, niin aloitellaan remppahommakki. Amazing Apple. On prima. Tähän sitten jos haluaa, niin voi tietysti nakata jonkun. Oi kun tulee taas yli, mutta kato siitä leijonan keulaan pikkusen, niin se on vähän. Saa leijona ansaitsemansa nestettä. Mutta joo. Ei mitään, mulla oli jossain LGK Laser Premium, ei kun Platinum, ihan siis niinku Le Prima pelkästään Ranskan Porschelle. Sitten täällä on uudet puolet kaikille ja semmoista. Sitten kun mulla ei tässä nyt ole paineilmaa, niin mä ostin pullotettua paineilmaa. En tiedä onko mistään tämmönen Motoksin paineilma vehje kotosi. Katsotaan jos sillä pääsis vähän noita pohjaa tuolta siivoon, niin tuo semmoista. Mutta ei mitään toivotaan, ettei tarvitse lausua mitään voimasanoja tässä kauheasti tai mitään muutakaan. Niin. Että selvittäisi ihan ilman niitä. Ja meinaa heti lähtee. Tonne. Juu, mulla oli jossain Priatti. No mihinkähän mä nyt se ei ole laitoin. Mihinkähän mä nyt se ei ole tunkin. No en tiedä. Mulla on täällä onneksi huurmykkä talouspaperia. Niin
Katsotaan päästäisikö me sillä yhtään härkkiin tuolta. Jotain pitkää möykeliä nyt kävis. Katsotaan jos mä löydän täältä jotain taikasen kaluja jostain, millä mä pääsisin tähän ronknaan tonne. Me tehdään sillä lailla, että syötetään tosta tommonen talouspaperis klunssi tonne ja se voi olla, että se ei kyllä. Katsotaan saadaanko me tällä vähän putsattua tuolta. Hyhy. No nyt siitä jäi palat paperia tuolle pohjalle, mutta eiköhän me se sieltä ongita. Mulla on tässä nyt vähän työkaluja, on niin vähän hintsu huonosti. Täytyy Voi! Ei mitään, olkaa te siinä, niin mä rupattelen tässä samalla. Mä menen tuolta vähän auton toiselta puolelta hakee vähän. Kattoo, jos mä löytäisin vähän täältä jotain pirempää työkalun ja hoikempaa semmoista työkaluja. Kun täällähän on rumpukapulaa ja olis vaikka mitä. En kyllä käsitä, miksi tällä rumpukapuloita on, kun ei rumpujakaan. Paitsi johan noita tietysti noita Pyryn fanihommien rumpukapuloitahan tietysti löytyy. Taas tosta vähän tommosta mä saan tolla ronkittua sen paperin palan sieltä. Kuusolainen olisi varmaan ihan pahoittelut, jos tää osuu hirveästi teidän korvaan tää meteli. Taas tommonenkin tosta. Mutta mua ne oikeesti vähän häiritsee. Mihin helkkariin? Että mihin helkkariin mä laitan, kun mä otin semmoinen vanhan teeppi. No tossahan se on, mutta täällä on tämmösiä. Täällä on tämmösiä toisenlaisia. Tiedätkö täällä on? Meillä on kuvaushommat päällä. Loistelijasta. Tämmösiä rätejä jotain. Nää nyt tietysti on vähän tämmösiä nukkaavia, mutta ei se tämmöisessä isokoneisessa voimanpesässä mitään haittaa, vaikka siellä olisi vähän jotain snöggeä. Voi perspektiivi. Katsotaan. Tehdään sinne vähän tommonen hoikempi toi pääty. Jos me sitten tolla päästäis räknään toi paperi tuolta veke. No voi sanonko mitä? Ei sitä veinaa varmaan tonne männän päälle tarttis päästää. Vaikka tässähän on tässähän on satana männäkki kuin 10 litran ämpäreitä. Kyllä kai se nyt pitää olla, kun tolla mä pääsen sinne tarpeeksi pitkälle. Ja tolla itse asiassa. Niin pitäähän se nyt olla kalan kokoiset männät, kun ei kai tämmöisessäkään voimanpesässä nyt niinku 400 heppaa ihan ilmaiseksi on. Eikö se oo sitten, jos rupeaa oikein sillä alkeismaisesti miettiin, eikö se sitten on vähän niinku 100 heppaa per pyty ja sitä rataa. Otetaan tolla. Nyt on oiva työkalu tähän hommaan. Koitetaan pikkusen saada noita pintoja tuolta vähän puhtaammaksi. Joo, kyllä. Joo, mä en tiedä mitenkä ne on noin
Ranskalaiset onkin tämmöisen hirveän voimanpesän rakentanut. Ja kelle tää on niinku tarkoitettu? Onko tää niinku ihan tämmöisille pereeniseille meinattu, että me sitten kahaillaan näillä. Hyvä tulee, hyvä tulee. Tuo seuraava onkin vähän enemmän muljua. Tää on nyt melkein ystetty tosiaan. Mutta mikäs tämmöisellä ajellessa? Kaikki toimii sähköllä ja on niin meinaa sitten vietävän komeita vehkeitä. Mä en oikein no nyt se tarttu meikäläiseen toi onkikokku. Pitäis se tonne. Pitäis tosta nyt noita sveibereja vähän tonne tieltä pois. Niin mikäs tämmöisellä ajellessa kun tällä kerkee, niin mä oon pirun hyviä. Ainoa vaan tietysti, että välillä voi olla vähän jotain tämmösiä pieniä huoltotoimenpiteitä. Tämähän ei oo niinku korjaamista, tämähän on huoltamista. Oi, kun tulee hyvä. Tulee niinku aivan le premiere. Voidaan hypätä jo seuraavaan pohjaan. Joo, tässähän pikkusen, kai se varmaan noin hevoset hirnunut niin maan helvetisti, että tässä oli pikkasen ruvennut toi venttiilinkoppakin antautuu, niin mä vaihdoin venttiilikopan tiivisteen ja silloin itse asiassa mä vähän huomasin, että siellä oli pikkusen oli varmaan Ranskan heposet tehnyt vähän haittaansa, kun oli vähän ruvennut antautuu venttiilikopan tiiviste. Ja siellä varmaan hevoset niin hirnunut, että kyllä se hyvä. Sitten vielä viimeinen, niin voidaan pudotella noin tulppasehatu tai tulpat ineen ja sitten puolat ja mä en nyt kyllä varmaan tähän mitään koja ja hommia alkaa se niin himeen, mitä saatana kaikki tulee kateelliseksi, jos se näkee minkälaisella luksyrikaarilla tässä niinku liikutaan. Kyllä ne on kuulkaa varmaan melkoisen hyvät. Sitten teemme seuraavaksi sellaisen taikatempun. Putsataan toi avainkin tosta vähän, kun se ei oikein ollut semmonen siivoustyökaluna ja oiva. Pikkusen täältä otetaan joku tänne varmaan vähän jäänyt jotain tosiaan mönjiä, niin isoimpia mönjiä pois. Paljonkos meillä on muuta? Mä kattelin, että siellä on tallennusaika vähän kortilla, niin onhan siellä vielä 15 minuuttia tallennusta jäljellä. Katsotaas nyt, onko nämä muut on samanlaiset nämä puolat kuin nuo vanhat. Kyllä ne äkkiseltään siltä näyttäisi. Ainoa vaan, että on niin julmat turpeet ja tämmöiset klunssiset nää vanhat. No ei mitään, ne saadaan sinne kohta. Otetaan vähän taas. Viimeksi tykkäsivät Panimon porukkaan, niin taas mennään Amazing Appleillä, että joko sitä kohta sais kohta tulla hakee. On niin tiukkaa toi Amazing Apple, että meinaa oikein pistää yskittää.
Ja sitten kun se kumminkin sopii ruoanlaittoon ja tämmöiseen autoropailuun ja kaiken näköiseen. Juu. Eiköhän mä oteta sitten, kuulkaa, täältä ensimmäinen Platinumi. Ja tarjoilla se tonne paikalleensa pistetä niin. Oi hieno. No, ei mitään. Mä ensin fiilistelin, että tai kun mietin, että miten helkkarissa voi tulpat niinku lähteä tuolla käsin auki, niin se ei mulle oikein auennut, niin No niin, nyt mulla oli jo väärä avain kädessä, että mitähän se on mulle antanut, mutta no niin, juu. Ihan oikein. Mä en tiedä, olisikohan tuohon teille vähän taas klunssia laittaa tuohon kierteeseen, mutta ei kai. Ei muuta kuin tarjoillaan paikalleen ja näissähän oli joku olikohan se 17 newtonia kiristys. No mulla ei nyt ole mitään newtonia avaimia täällä, että laitetaan se kiinni ja nyt se olisi niinku tuollainen käsihommissa. En tiedä. Joo, oisko se? Oisko sekin? On sekin. Hyvä. Seuraavaa latinneumea. Nyt täytyy varmaan vähän kiristää tahtia, että saadaan tää tästä askareltua. Kyllä meinaa pikkasen taas sitten rupee Ranskan leijona meinaa hirnattelee, kun saadaan hommat kondiksi. Rupee taas oikein niinku suorastaan huutaan, että latua. Sitten se on tämmöisessäkin, kun antaa tarpeeksi ruokaa, niin sehän ottaa villi tämmönen jellona, että se rupeaa vetämään kaikilla 4 pyörällä, kun tarjoilee oikein vähän sillä niinku tossua. Niin siinä meinaa rupea sitten kyllä Ranskan porselleijona rupee huutaa vähän evästä ja niin rupee sitten muuten huutaan kyllä kuskikin vähän umpulimppaa. No, ei auta kyllä liian tiukaan laittaa. Tuonne 17 newtonia on vähän. Se on aika hintsusti. Sitten vaan tuolta seuraavaa. Enkä mä nyt tiedä, onko tää on vähän huono, kun tässä itse, kun olisi tietysti hieno, jos olisi näkisitte tässä kaiken, mitä mä tässä niinku survoin ja rölvöin. No mutta semmonen voidaan ottaa heitä säkkiä ihan puheeksi, niin milloinkaan osaako joku sanoa, milloin on nämä tulppien hinnat noussut? Ennen muinoin sateli sai niinku 20 kaikki tulpat. Niin jumala, nyt on niinku 23 € ketalle. Puolat on yli 30 ketalle. Niin kyllä sanotaanko, että rupeaa olemaan hinnat ihan sillain ihan niinku kohdillaan. Niin. Minkälaista ylipäätään virjeä ihmiset haluaa nähdä? No sitä ruokahommaahan mä nyt jonkun verran teen ja tietysti sitten noita ripahommia. Huomiseltakin tulee ripaa taas. Lähdetään vähän varmaan tulee noita Roodiskuksen tiimiläisiä, niin mennään käymään varmaan heittämään toi Julkun amapuoli ja sieltä tehdään vähän kontsaa. Varmaan molempia TikTokia ja tubetsia. Mutta kirjoitelkaa ihmeessä jotain viestejä ja kommentteja sinne, minkälaista haluatte nähdä. Niin
koitetaan parhaan mukaan tehdä sitä, mitä ihmiset haluaa katsoa. Ja viimeistä viedään. Kohta saadaan en mä tiedä, arvaakohan sitä lähtee testilenkille heti. Siellä on aika liukas, niin se on painellettua nelipyöräluisussa meinaa, niin Pemaripojat kattelee kateellisena, että mistä tommosia saa. Mutta eihän näitä saakka kuin harvat ja valitut. Semmoiset oikein kunnon rattikäsi Edwardit. Kai se on kiinni. Toivotaan. Nui. Enkä edes muuten huomannut, että meillähän jää tää paineilma. No nythän tänne periaatteessa. Katsotaan kuinka helkkaristi se sieltä puhaltaa. Otetaan tosta vähän. Mitenkä tämmönen niinku toimiiks tää yhtään? En mä tiedä. Kyllä se nyt jotain puhaltaa, mutta joo, ei se. Kyllä se on pirun hyvä. Oho! Jumalauts. Ja otetaan taas vähän pomppua. Mutta haluatteko nähdä enemmän auton ropausvideo tai autojen ropailuvideo? Tässä on nyt periaatteessa 3 autoa, mitä tässä pystyy ropailemaan, mitä saisi melkein aina vähän laitella edes sun takaisin. On tietysti tää Ranskan Porsche. Tässähän olisi vaikka mitä kaikkea hienoa tehtävää. Sitten jos tuossa pari volkkaria. Niin sekin on kyllä sillä, että saa tehdä jos haluaa. Vai ruokavideä vai rispiitä vai mitä. Mutta hei, no niin. Nyt saadaan nykkiä nää tänne. Noin. Sitten glutsautetaan toi tonne ja noin. Se on siellä. Hän on hänessä. Otetaan tuolta seuraava. Pitäis ainakin. Täällä on joku mäski. Jonkun näköinen mäski. Tuommoinen valkoinen mäski. En tiedä mikä se on. On varmaan pelkästään vaan hyvä asia, että siihen vähän tai. Noin. Mitäs? Noniin. Lisää näitä kappeita. Ja niin mä olin yhden jo muoveista avannutkin, kun mä vähän tsekkasin, että mikä homma. Mutta tosiaan se on nää tämmöiset premium-autot, kun niihin tulpat vaihtaa ja puolat, niin jumalaut se on parisataa menee niitä heilahtaa. Hei, voisiks sä nyt? Noin. Otetaan jotain vähän semmosia laaduttomampia autoja. Niihin saat satana uuden koneen 200. Työkaverilla on kanssa tämmönen, niin se on satana muuta kuin kehun. Tietää kyllä, kestä puhutaan ja se on käsittääkseni näitä videoita kattellut ihan. Niin voi kommentoida sitten. Se on kans löytänyt tänne laatuautojen ihanuuden. Noin. Se alkaisi nyt olemaan periaatteessa siltä osin siinä. Noin paskat voi pistää tonne poikkeen. Eikä mä nyt tosiaan tuu mitenkään vieläkään. Hei niin ja sittenhän täällähän olisi voidaan seuraavalla videolla kato sitten laittaa Ranskan Porscheen kun apsianturi. Vetelin niin tuo meinaa muilusa kuivalla asfaltilla nelipyöräluisussa, että se otti varmaan silloin itteensä ja rupesi jotain kiukuttelemaan. Mä en tiedä, siellä renkaat pyöri varmaan liian lujaa tai jotain muuta vastaavaa. Niin. Semmottiis.
Tuohon tulisi tommonen koppakin päälle, mutta mä en tiedä. Pitäisikö se vaan tätä urheiluautoa sen verran keventää, että jättää sen tohon. Ja tääkin kumminkin hirnahtelee sen verran hurjasti, että jäähtyy paremmin, kun ei peitellä liikaa isoa jyvää. Hei! Ei mitään, tää oli nyt tässä kohtaa tämmönen video ja mä voin jotain pikku recappia sitten laitella vaikka tuonne TikTokin puolelle, että miten se hirnahtelee ja vähän voidaan jotain soundcheckiäkin ottaa sitten, niin kuulette vähän kuin Ranskan peto jyllää. Ei mitään, kiitos kun katselit videoa ja tykkää, kommentoi, laittele jotain, et cetera. Niin meitsi sitten ottaa niihin vähän kantaa ja muuta. Ei mitään, palailemme. Bye!